Tänään tehdään sitten juhlasalaattia, ja juhlasalaatin valmistus lähtee liikkeelle siitä, että mä otan täältä uunista broilerfileet pois. Hän on ollut siellä semmoinen 15 minuuttia, parisataa astetta, ja annetaan niiden rauhassa hetken aikaa jäähtyä. Nyt tulee täältä muita aineksia sitten tähän salaattiin maustamaan. Pastat mä oon esikeittänyt ja jäähdyttänyt ne nopeasti, ja nyt kannattaa muistaa, että normaalisti kun tehdään lämpimien ruokia, niin pasta ei huuhdota koskaan, mutta tehdään salaatteja, niin nämä voi kevyesti huuhtoa, eli saada se pintatärkkely siitä pois. Ja tämän jälkeen maustetaan, mulla on tässä ilmakuivattua tai aurinkokuivattuja tomaatteja. Ja näissä on yleensä mukana tämä oliiviöljy, niin tämä öljy on erittäin hyvän makusta ja hyvän laatusta, niin kannattaa käyttää näiden salaattien maustamiseen. Näin. Sitten vähän happoa, eli balsamivinietikkaa. Noin, saatiin hapot sinne ja tämän jälkeen sitten kevyesti vähän sekoitellaan. Ja sitten muita aineksia aletaan lisäämään tähän salaatin joukkoon. Tämän jälkeen sitten otetaan iso salaatti kulhoa, koska puhutaan juhlasalaatista, tehdään oikein runsas ja reilu siitä salaatista. Tämmönen oliivivihreä kulho sopii hyvin tämän salaatin tarjoiluastiaksi. Ihan nopeasti huuhtasin nämä salaatit ja sen jälkeen kuivasin. Ja tänne vaan isoina paloina. Ei kannata salaatteja liian paljon pienentää. Repikää tällaisia reiluja isoja paloja, niin se on aina herkullisempaa sitten syödä sitä salaattia. Sitten lisätään nämä pastat tähän salaatin päälle. Sitten vähän rouhittua pähkinää. Vuohenjuusto, mä viipaloin nämä vuohenjuustot nyt. Laitetaan ne vähän tänne reunoille, niin sitten on helpompi siitä lähteä niitä ottamaan ruokailuhetkellä. Jos käytätte sitä isompaa vuohenjuusta, semmoista oikein suurta, niin se on aika kätevä myöskin leikata tämmöisellä puuvilla langalla. Et kiristätte langan vaan etusormien väliin ja painatte siitä nätisti, niin helposti tulee viipaleita. Joskus voi ottaa vähän vaihtoehtoisia leikkaamisen perinteisen veitsen rinnalle. Tulee nättejä kauniita viipaleita. Sitten vähän tummia rypäleitä. Salaatista puuttuu vielä 4 ainesta, eli nämä broilerfileet. Sen jälkeen lisätään vähän päärynää, luumutomaattia ja sitten oliiveja. Ja sitten päästään herkuttelemaan tuoreen hyvän leivän kanssa. Ruokaisa juhlasalaatti saatiin valmiiksi, mutta ensi viikon tiistaina olen sitten Maikkarin netissä vieraana ja siellä on vähän pääsiäisruokavinkkejä, jos teillä on aikaa, niin tulkaa naputtelemaan, minä naputtelen vastauksia. Nähdään silloin, moi moi!